ARS-näyttelyiden 50-vuotisen historian juhlinta aiheuttaa mielenkiintoisella tavalla ainakin minulle ristiriitaisen tunnereaktion. Miten siis 50 vuoden traditio voi olla moderni? Toisaalta on hämmentävän upea, miten vaikuttava joukko merkittäviä kansainvälisiä, suomalaisia ja kansainvälisiä taiteilijoita ARS-näyttelyt ovat esitelleet tänä aikana meille suomalaisille. Tämän näyttelyinstituution 50-vuotista historiaa. ARS-näyttelyt ovat olleet ja ovat edelleen Suomessa suurin satsaus nykytaiteeseen. Ne ovat muokanneet käsityksiämme siitä, mitä nykytaide kulloinkin on. ARS-11-yhdistelmingens teema e Afrika i nytis konsten. Detta aktuella teema utvaldes av min föregångare Bernt Arell. ARS-11 lyfter fram globala frågor som berör oss alla. Panikin kuvata tällaista.